Mitä sun pitää itse huomioida, jos sä haluat tämmöisiä uudiskohteisiin sijoittaa? Ensimmäinen asia on tietysti, sun pitää katsoa se yhtiölainan marginaali. Joillakin pienillä toimijoilla tai sijoitusyhtiöillä saattaa olla ne yhtiölainan marginaalit 2,5-3. Siihen kun me jäätään se Euribori päälle, niin siitähän tulee oikeasti ihan järkyttävä korko. Eli sen kanssa kannattaa olla todella varovainen. Ja ennen kaikkea myös pitää miettiä sitä sijaintia, että mikä se sijainti on.